No niin, ei ne hyvää päivää tällä sopennassa. Tänään me päätellä taas. Ei voi sinne parissa. Päätellä quick playtä. Joo. Kun katsot tätä videota, niin olen mökillä lomalla. No, katsotaan minne. Nää pelit menee. Joo, menee. Ja let's go, aloitetaan. No niin, ensimmäinen kierros. Located a bomb. Nice. Top 4 eliminated. Friendly mission successful. I need to run kill squads. Kuoli sinne. One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated. Me saatiin yksi tappo. No niin, niin me puolustetaan. Miettii tää kierros. No niin, meillä on tää seuraava kierros. Nyt on match point. Itse. Ihan lovi. Se on ihan lovi. Noi sinne sen assistin. Näin voidi. Näin tilanne 2-2. Sitten vielä viimeinen kierros. No niin. Nyt taas puolustetaan. Sinne kuoli. Sinne kuoli. Time expires in 10 seconds. Remaining. Right. Näin me hoidettiin. Sain hyvin tossa lopussa, sain kaksi tappoa hyvin. Nais hoidettiin. Kolme tappoa sai sitten viisi kuolemaa. Ja olin tiimin kolmas. Nais. Hyvin meni tämä peli. No niin, mennään nyt tähän toiseen peliin. Mennään. No niin, meillä on kierros numero 1. Sinne kuoli. Me voitettiin eka kierros. Se oli aika nopea kierros. No niin, kierros numero 2. Sinne kuoli. Ja tuolta. Itse. Onko sä heitä taas yksi tappo? No niin, et alkaa ennen puolustus. Puolustettaa vielä. Operator remaining.
paitsi. Mut se oli taas yks tappo. Ja taas. No niin, nyt on mess pointti. Meidän pitää voittaa tääkin jaurus. Vitsi. Vitsi nyökki. Nää voidettiin. Niin tää kierros. No niin, vielä match pointti. Viimeinen kierros. Itse. Ei mennyt ihan putkeen tää kierros. Näissä oli se. Näitä peli oli siinä. Hävittiin 3-2. Me musta oli näitä 3 tappoa ja 4. Kuolemaa tuli. Ei yhtään assistia tullut. Ne meni ne. Tää peli oikein. Meni ihan hyvin. No niin, ei muu täällä heti sykki sitten. Ne mennäpä oikein hyvin. Molemmissa tyhjy määrä tappui saatiin. Joo, mennään vielä oikein hyvin. Joo, näin taas seuraavassa videossa. Ei kiitos paljon. Tää video on pänne sitä piukkua. Tilaamassa, kommentoimassa. Ja kaiken sen, se on vähän syytteessä. Ja laitetaan kavereenne, ja ne taas lisännätti. Nyt se on. Moi! Näin taas seuraavassa videossa. Nyt se on, moi!